Lähtihän se. Tolleen se tökkii tossa tartatessa. Tuolla vissiin se huilailee. Kävin tuossa kylällä ja testailin näitä tämmösiä suojia, mitä mä tähän tein. Tämmöisestä telttapatjasta leikkasin tähän maskin eteen tommoset suojat ja nippusi teillä kiinni siihen. Ja syyläri on siellä 10 sentin päässä tuolla ja tässä matka aikana tästä on 18 kilsaa kylille, niin ei se tuo on noussut tuo viisari tuosta mihinkään, että hyvin pysyy lämmöt täällä. Oho. Kamerassa ei näköjään pysy lämmöt. Tuo viisari pysynyt paikallaan ja täältäkin tulee ihan käänlämpöistä tavaraa. Se meinaa jäätyä tämä auto tossa, niin mun piti vaihtaa 3 litraa nestettä tähän. Mutta hei, kiitoksia tästä katselusta ja täältä tähän. Moro!